niin. Otithan sinä. Niin. No siitä otetaan ruokakala. On taas niin perkeleen syvällä froki, että uhhuh. Etuomainen takimaset koukut on tulla ihan perään. Nyt! Pikku lirppu saa. Nyt vittu, ottiko tuosta noin läheltä? No otti. No se ei ollut iso. Samoja kokoja kuin se entinen. Rupesin vetämättä vetää sen pois. Vittu, sillä on iskissä. No sieltäkö sä tuli? Pikku. Ja tämä on juhannusillan iltakalastusta. No niin. Oli haaki perässä tuossa. No niin, tulithan sinä siltä, kun vähän härkittiin niin sanotusti. Noin. Oho. Nyt. Ei perkele, ei tarttunut vielä. Nyt se on kiinni. Vähän piti koetella ensin. Nyt. Tuolla mennä tuohonkin.